tietynlainen extenuation. Kerrotko lyhyesti, mistä on uudessa Matriarkka-kirjassa kysymys? Hyvin lyhyesti kerrottuna siinä on kysymys inkeriläisten kansanmurhasta. Ja minkä takia kirja kannattaa lukea? No jos televisiosta tuleva huutokauppa keisari on uusinta, niin silloin voi ehkä tarttua kirjaan. Onko tänä vuonna täällä kirjamessulla joku tietty teema tai kirjailija, joka sinua itseasiassa kiinnostaa? Tästä on aina kirjailijat silloin, kun on ilmestynyt kirja, niin nämä kirjamessut on vaan niin kuin riepottelua paikasta toiseen. Että täällä ei oikein ehdi kollegojen tekemisiin valitettavasti perehtyä, että se pitää tehdä sitten sellaisena syksynä, jolloin ei tule itseltä kirjaa.